osa 134. Remotaleja tässä videossa ja ottelussa vastassa Kebba 90. Tämä on hutissa tämä ottelu. Siis siinä on Stadsi-arvot 84 voittoa ja 60 tappiota. Jose Leijonat. Ja tästä voidaan tietysti kaikki tehdä omat johtopäätöksensä, kun katsomme tämän ottelun, mutta täällä on joku Suomi-jengi. Oho, onks tää melkein paras mahdollinen Suomi-jengi täällä? No ei nyt maalivahtiin on saatanut melkein aika lähellä, kun huomataan, että Hutlive, Vatanen, Kurri, Potki, Jokinen, Toty, Pulkkinen, Honka, Donskoe, MR, okei. Okay. Että tämmönen Suomi-jengi vastassa siis lähdetäkköön. Noin. Suomi kyllä vahvasti löytyy sieltä. Pikkasen yli pistettä peli. Tästä lähetään. Saas nähdä, että kuinka monta maalia nyt tulee sitten aikaiseksi. Okei, Barkov. Potki Barkov. Tämmöisessä Barkov. Siellä olisi voinut saada vaikka kokonaisen jengin jostain ihme Donskoista ja näistä sitten MM-kisat kemppaista. Siinä oli ultimaalinen lämä, jukkaat läpi. Sauser, Uvoile. Nyt niitä kunnollisia paikkoja täällä. Noin, pyörittäkään siihen ja taitin ohit se. Kenen viimeistelyongelmia havaittelussa täällä onko? Vai ei? Koilalla vähän pomppi, mutta silti olin kalalla. Nyt pystytään voittaa keskellä aloitus nyt siitä. Kato, tossa on mun aloitus lämmöinen. Snai. Oi, näytti ihan hölmöltä, mutta meni. Aloitus lämmöinen. Ensimmäinen PS4-olla huikea, PS4-ohjaan huikea kuva. Niin, ja minne mä käynkin heittämään? Mitä mä oon? Järkevä ratkaisu. Noin menee paneen. Tämä ei tule tulla kuivuus. Tämähän vaikuttaa kukukakka melkein. Sitten kun mä saisin snipin. Tää on tämmöstä hidasta oppia. Älä ota jäädä, älä ei maita. Ihan rauhassa siinä edessä. Ei noin voi päästä. Ollaan tässä tämmöisessä tilanteessa. No joo. No joo, kyllä nyt jatketaan peliä. Haasteita hoidettavana, haasteita annettavana täällä. No ei mä... Pitää varoa, mä painan vahingossa L1 ja siinä oli mun snipe. Tää lämärit lähtee ees jotain. Ei mennyt ehkä vähän tuolla. Tuohan näyttää. Kattokaa näitä mun maaleja. Mä oon ihan käsittämättömän. Ei tää. Tää ei oo enää kaunista. Tää on jotain. Äijä piti sen, mä oisin vetänyt lämärin. Voi ei, ei kelpaa. Ja se ehkä! Tää on jo liikaa. Te näittekään. Te näittekään. Kilpestä oppaa tolpaan. Nyt mä oon nähnyt. Mä oon nyt nähnyt kaikki, mitä täällä PS3 NRK on. Mä oon nähnyt. Mä oon nähnyt ihan kaikki. Täällä ei ole mitään enää, mitä voisi yllättää.
Noin! Oikein odotuttaa, että oikein tähtää sen kunnolla olemassa. Ehkä täällä on vielä toinen kutina elää tässä pelissä. Ei nyt menestyä mua. Peli on 4-1. 2-4. Ratkaisu erään haasteessa, 34 on niitä niin paljon, että nyt tällaiset muutokset tähän loppuvaiheeseen. Dramaattisia muutoksia, se ohjaa, se vain hajosi tämä. Toivottavasti pelisin mua alkaisi avautumaan tai raottamaan luukkujaan pikkuhiljaa. Tällainen pitää Erkenainen keskellä. Ei. Keskelle maalla laukaa. Oi joi, mitkä syötä. Nyt se snipe. Noi toi näytti ihan hyvältä. Jetpack ottaa vielä. Ja sitten tuoten äijä ottaa. Lestamme ottaa. Ootin, että se vähän niinku liikkuu. Hyvältä näyttää kerta kaikkiaan. Ehkäpä tässä tämä haaste. Tein 6 maalia. Tein enemmän kuin 2 edellisestä pelistä yhden. Kehityksen askeleen. Kiitos vastustajalle. Siinä on loppustatsit. Paljonko mun laukausprosentti on nykyään? Se on jotain 24. 10 pykälää alempi kuin on joskus vielä. Kyllä vain. Tämä oli haasteosa 134. Ja nyt me jatketaan täältä eteenpäin. Ihmeisiä viedään tässä pikkuhiljaa ja nyt siis näkemiin tänne se sitten. Joo.